päivää sinne itse kullekin. Se on sitten maanantaita. Lokakuun viimeinen päivä ja huomenna alkaisi sitten marraskuu. Talvea ovat luvanneet. Piti jo tulla 10-20 senttiä lunta. No, aamulla sitä oli tullut senne sentti puolitoista ja mitäs tuo kello nyt on? Varttia vaille kolme tätä uutta aikaa. Tai vanhaa aikaa siis, ne sanoo sitä perusaikaa, että tuossahan oltiin vielä viikonlopuksi sitä uutta aikaa, eli kesäaikaa. Ja mielestäni se aika voisi heittää jo menemään, että se on mennyt aikaa. Tässä on ukko itse ja jokko ja ennen kaikkea koira vähän ihmeessään, etenkin koira, että kun ei ruokatu ajallaan ja postiin ei lähetä silloin kun pitäisi. Lähden nyt tuntia aikaisemmin postia odottamaan, kun se tulevasta tuntia myöhemmin. Ja on. Tuo piha sitten aika lailla hyvässä kunnossa odottaa lumipeitettä pakkasia. Itse asiassa odotan vielä vähän pakkasia, että mun on pari pientä juttua. Ja vittis kurahousuja laittaa päälle, ei sen puoleen. Ja taitaa mulla olla veneilyajalta joku sellainen asu, mitä voisi kokeilla. Ja varmaan mahtuukin, koska tässä on nyt tullut onnistuneesti laihduttua. Mutta se asiasta. Nyt on asia tuijasta. Tuija on tuollainen pihalla kasvava puu. Toisella on pensaita ja toisella on sitten vähän isompaa. Ja sisko on mies sen omalta pihaltaan tuossa joku vuosi sitten katkaisi. No siitä minulla ei nyt ole kuvaa tässä, mutta niin katsotaan, jos mulla nyt oli kuvia siitä, kun ne tänne tuli pätkinä, mutta tänään mä sen sitten pätkin ja tällaisia niistä tuli. Tein jo yhden videon aikaisemmin, jossa käytiin laseria niin avuksi tuon merkkaamiseksi, että mistä minä sen sahan ja et saa sen suoraksi ja sitten sorviin. Tuli siinä videossa maininneeksi sen, että ehkä minä sen jouluksi saa valmiiksi, mutta ei tämä nyt hyvältä näytä, että niin puolitoista kuukautta jouluun reilu ja marraskuun kun on mennyt, niin se joulu on aika nopeasti käsillä. Pitäisi vähän yhtä sun toistakin saada aikaiseksi. Yritystä ainakin on, vaikka ei mitään täällä tapahdu. No tässä nyt pieni videopätkä siitä, mitä minä äsken tein.